Tänään ollaan yötä maailman korkeimmassa hotellissa. Tehdään check-in, niin katsotaan minkälainen palvelu, minkälainen meno täällä on. Mennään sisään, käydään katto. Lennan laukut haettiin. Mun ei. Hello. Thank you. Kattokaa. Tässä on heti nää. Kattokaa näitä palkintoja. Kaikkea. Täällä on niinku ruuhkas. Haettiin meidän laukut. Mä otan tohon varmaan check-in aika. Do I need my passport? Tää tästä passi. Suomen passi. Uskokaa tää älkää. Jonotellaan tässä vähän check-in. Niin täällä on siis kaikki kultaa. Shake-kuvat niinku joka paikassa. Mutta huomaa, että tässä on kaikki kellot on Omegaa. Täällä on niinku maailman kellot. No niin, nyt huoneeseen check-in. Niin. Katsotaan minkälainen prosessi tässä oli. Siellä 7 tähden hotellissa. Istettiin penkkiä ja kaikkea. Tässä vedetään vähän manuaalisemmin. 1 person or 2 person? 2 person. You are making the video? Is it okay? Can we film? Of course it's okay. Okay. Can we get the like highest floor? Se sanoi, että olisi parempi. 2 sänkyä, mutta se on korkeammalla. For 1 bedroom suite, better for husband and wife. Yes. You are friends, I'm correct? Yes. What floor are them? Maybe 50 floor. 50? 50? Not 15. 50. Yes. How many floors does this hotel have? 71. هذه مشيت معاك عشان بس الكاميرا. بعرف حين مش الكاميرا مش Parempi sinulle. بعرف. Tietysti huone ja aula, mutta talot, jotka näet. Oletko egyptiläinen? Vannon tuntevani egyptiläisiä. Olin Kairossa 5 kertaa. Tosta allekirjoitusta. Päästään huoneeseen. Maksetaan ränsistyneen kortin. Nyt saatiin 55 kerros. Kattokaa tätä. Guinness World Record, eli maailman korkein. Nyt mennään. Mä en tiedä, onko se kamat huoneeseen. Mitä tässä niinku tapahtuu. Nyt ollaan menossa huoneeseen 5501. Kattokaa näitä maisemia. Kivat näkymät. Tästä ennen kuin mennään huoneeseen. Kattokaa näitä maisemia. Noniin, nyt mennään huoneeseen. Tästä läpi. Tadaa. Room-esittely. Miten tässä menee valot? Noniin. Okei, meillä on keittiö. Okei, mitä täällä on? Okei, täällä on vessa. Toinen vessa. Onko tää 2 vessaa? 2 sänkyä, perus. Sitten on vähän maisemaa. Nyt siellä näkyy maailman korkein rakennus. Tossa, suoraan. Tässä näkyy ihan hyvin. Näkyy sairaat maisemat. Tässä voi tehdä töitä, katsoa maailman korkeat. Noniin. Moro! Täällä olisi vähän ruokaa, on kyllä kova nälkä. Cultural dons and do nots. Tässä niinku opetellaan niinku dress codea kaikkea. Jännä. Vaatekaappi. Okei, täällä on kassakaappi, 1 pyyhe, vaaka, Korani, kaffettelu, vettä. Vesi on tärkeä. Maistetaan. Kievaran oma brändi. Omaa vettä on nyt. Maistaa. Huonoa vettä. Mitä täällä on? Aika perushuone. Tässä ei 2 vessaa löytyy, voisin aloittaa. Niin, tässä on 2 vessaa. Se on tärkeä. Käydään kuvaa toisen puolen maisemat. Täältä näkyy niinku merta. Näkyy. Kyllä täällä niinku näkyy maisemaa. Sitten täällä on spa. Täällä on sali. Mä käyn testaa spaan salin teille. Sitten täällä on uima-alas, missä näkyy tämä korkea rakennus. 5501. Me ollaan siis 55 kerroksessa. Ja täällä on siis 71 kerrosta. Vois käydä siellä ylhäällä kuvaa, jos me päästään sinne asti. Open the door, please. Tervetuloa. Oleellisin osa unohtu. Sänkytesti. Okei, on hyvä sään. On hyvä sään. Ei tässä niinku sitä 7 tähden hotelliin niinku hirveesti. Ei voi vertaa. Ai niin, jos tässä on dining menu. Niin. Miten sä kävit hakee meille? Sieltä haettiin vähän ruokaa, ei ole syöty koko päivä vielä mitään. Tää siis maksoi yhteensä joku 90 dirhamia, eli 20 €. Katsotaan mitä täältä tulee. Täällä on vähän kaikenlaista. Siinä on dipit, 8 kappaletta. Okei. 2 kappaletta Pepsiä. Joo. Mä en tiedä mikä tää on. Sitten tässä molemmille aika valtava kokoiset. Ja sit vielä butter chicken. Mitä? Kaikki tää 20 €. Mulla oli lammas, sulla oli kana. Kana. Ja sitten otetaan lammas. Ja siinä on lammas. Aika paljon riisiä. Oh, noniin. Sitten mennään vaan ruoan pariin. Let's go. Easy. Tässä on butter chicken. Riisi ja butter chicken. Hyvä. Tää on isoja paloja niinku. Tuon vimosen päällä. Se on hyvät maisematkin. Täällä ei näytä kameraa, mutta tässä on auringonlasku. Kattokaa. Wow. Mun MP-ruuasta 3,5/5. Hintalaatusuhte todella hyvä, mutta pelkkää riisiä. MP Lenno. Tää on hyvä, mutta tätä ruokaa vähän liikaa. Kattokaa näitä maisemia. Kattokaa näitä maisemia. Täällä oli siis 1 pyyhe vaan. Niinku yhdelle ihmiselle kaikki tavarat. Sinä toi meille tällaisessa kassissa kaiken. Niinku hyvää palvelua. Mitä ihmettä toi niinku tälleen. Täällä on kylmä. Täällä on 20 astetta, niin me ei varmaan nyt mennä uimaan. Huomenna voidaan kuvaa. Voidaan käydä kattoo tuon puolesta. Mä kuvaan teille salin ja sitä aamupala. Mutta toistaiseksi not looking so good. Niin.
Hyvää huomenta. Nyt mennään kokeilemaan aamupala tässä hotellissa. Mennään vähän hissejä tässä saa nähdä. Me ollaan aika myöhässä, kello on 10, tässä loppuu aamupala 11. Aina hyvä puoli tässä maisemat. Se on aika huono, että nämä hissit ei toimi. Täällä on 3 hissiä. Näissä menee aina tunti venää. Ja se nyt on tilattu hissiä. Se on 47 kerros. Toinen on 46 ja toinen on 45. Ei enää liiku. Me päästään ikin tonne. Me on nyt mennyt 3 hissiä ohi. Kaikki on tullut täytenä. Me päästään aamupalalle. Me ollaan nyt venattu 20 minuuttia. Pysähtyy joka kerroksessa, mutta se on täynnä. Me arvaa päästä arvostelemaan aamupalaa, kun ei tonne pääse. Aamupala loppuu 10 minuutin päästä ja 20 minuuttia venattu hisseen. Nyt sait paljon miinuspuolia jonkun tänään helvetin korkea. Nyt päästiin. Venattiin joku 40 minuuttia hisseen. Katsotaan päästäänkö mennä aamupalaan. Katsotaan mitäs täällä on. Tässä on jotain mysliä, hedelmiä, fetaa, kurkkuu, leipää. Mennään tänne. Perunaa, pannukakku, paneer butter masala. Tän näköinen aamupala. Kananmunia, lihaa, perus. Täältä saa falafeli, täältä saa pizza. No niin, tässä on aamupala. Vähän hedelmiä, kananmunaa. Täältä ei saanut leipää, voita ja esimerkiksi juustoa. Tollasta ei saanut. No, täällä oli pizzaa. Joka maistui miltään. Rehellisesti tässä hotellissa paras puoli on toi meidän huonekorkeudella. Niin. Mutta ei tää oo tää on vain 4 tähden hotelli. Aika perustalainen aamupala. Totta kai syöt pizzaa aamulla, ei se nyt voi olla hyvä. Täällä on hummus. Hummus on hyvä. No niin, nyt on jälkkäriaika. Tässä on nutella, on jotain valkosuklaat ja tällainen. Maistetaan. Mulla ei oo veistä. Näyttää hyvä. Tää on hyvä. Ainoa positiivinen juttu. Ei saa nutella. Tää on kuin suklaavanukasta. Sanotaan, että aamupala oli niinku 3/5. Mä sanoin, että 2,5. Sun pitää ajatella kokonaiskuva. Hinta ja 4 tähden hotelli. Jos meillä on 4 tähän hotellit tähän paremmin. Ei Suomestakaan saa 4 tähden hotellista hirveästi parempaa. Kyllä mä sanoin, että tää on 3,5/5. Mennään 2/5 aamupalasta. 2,5/5. Ja sitten mennään kattoo salit ja spaat vielä tänään. Sellainen aamupala ja nyt me vedetään taas hissejä joku 40 minuuttia. Siis mehän lähdettiin huoneessa 10:20 tai 10:30. Me nähtiin hissejä 30 minuuttia. Me tultiin aika lopusta tänne, niin myös sen takia kaikki oli vähän istunut ja tälleen, että pitäisi mennä 11 kiinni kello joku 11:30. Mutta täällä on hissiongelma. Täältä ei saa hissejä niin. Mut joo, seuraavaksi mennään kokeilemaan sali, spa. Ja me pitää käydä täällä ylhäällä vielä ravintola 74. kerroksessa. Pitää käydä sekin kokeilemaan vielä. Nyt tultiin tähän 12 kerrokseen, missä on kaikki. Tässä on siis Dubai Shake, siitä on kuvia joka mestassa. Lähdetään kävelemään. Sitten tässä on joku. Okei, mitäs kaikkea täällä on? Level 12, restaurant, pooli, main pooli, gymi, business center, conference. Noniin, Palace Hotel. Mennään poolille. Mun mielestä flip-floppeja voisi vähän parantaa. Okei, tää on ihan hieno. Kattokaa tätä. Kattokaa mikä padelkenttä tuolla. Onko toi tennis? Sitten tuolla Dubai Eye. Sit pool. Käydään eka kattoo tää ravintola. Okei, tää on ihan chilli. Okei. Sitten ollaan nyt poolilla. Kivan näköinen. Sitten mennään salille. Mistäköhän täällä on sali? No niin, nyt löydettiin Male Health Club. Näitä puhelimia ja nää tähän. Sitten juoksumatto. Paljon jaloilla. Okei, let's go. Okei, sä toimi, tää toimii. Let's go chat, speed. Pikku hölkät tähän. Ai saakeli mun jalka. Joo, hyvä sali. Noniin. Sitten lennä näitä. Vitsi mun jalka on jotenkin taittu. Oh. Go Kylie, go! Lennalla tippuu housut, kun se ei osaa pitää niitä ylhäällä. Vähän käsipainoi. Lennä, otappa kamera käteen, kun mä otan vähän painoa. Mä en tiedä mikä tää liike on. Bison goals. Joo. En mä kyllä tiedä, olisiko täällä treeniä tehty. Tässä vähän ojentaa ja tosta tollanen hyvä. Okei, se ei tuu. Sitten tässä tällainen. Tää on OG-laite. Wii! Ai vittu. Joo. Eiköhän tää sali ollut tässä? Mitä mieltä sä olet Lenna salista? Perus hotellin salista ei oo ollenkaan hassu. Sitten seuraavaksi uimaa. Mun arvosana on 1/5. Tässä on tällainen. Mennään poolille. Tällainen. Täällä on kyllä kovat maisemat. Täällä on hienot maisemat. Täällä on vähän aurinkotuoli. Täällä ei kyllä niinku paistaa aurinko tai mikään. Sitten tässä on jotain kauppaa. Jäätelökoneet. Se on täällä niinku maisemat kohdallaan. Kyllä ei täältä niinku näkyy. No niin Lenna, pitäisikö kokeilla poolia vähän? Mikki ei voi ottaa. No niin. Lenna menossa. Miksi?
Toi kylmä. No niin, kokeillaan aika kylmä. Tää on Borealas, tää on lämmin. Minkälainen tää allas on? Tässä on tällaiset vesilähteet. Ai vitsi, tää on aika basic uima allas. Sitten tossa on Borealas. Tää on niinku 5/5. Tän takia me tultiin tänne. Tänne me tultiin. Lenna menee testaa. Kaveri menee lätsäpäässä. MP. Sairas. Veden lämpötila just täydellinen. Ei oo liian kuuma eikä liian kylmä. Sitten seuraavaksi testataan toi iso allas. Mennään nyt korjottelemaan vähän tohon lämpimään altaaseen. Tää tuuli on rankka. Mä itse haluun mennä. Joo. Saa kokeilta. Mielipide toi spa-homma. Tuolla vähän tuuli, mut sille puitteet oli hyvät. Oli paljon aurinkotuoleja, hyvät maisemat. Borealas ja erikseen vielä uima-allas. Dubai suklaa maisteluvideo. Tulee tällaisen näköisen. Okei, näyttää tällaiselta. Maistetaan skippissä, niin. Tää on hyvä oikein. Tää on sairas. Tää on niinku pistaasia sisään. Me haettiin taas siis leipomosta. Mä olin ite tehnyt tää. Yo chat, nyt mennään kuvaa. Viimeinen juttu tähän videoon. Eli korkein ravintola maapallossa. Mun ymmärtääks tää on korkein ravintola, korkein lounge, korkein shishamesta koko maapallossa. Jännittää. Saa nähdä mitä tulee vastaan. Ei saanut käydä kattoo. Haluttiin mennä kuvaan, mut tää hotellipalvelu on jotain muuta. Ei vaan taas 2 minuuttia aikaa meille, että voidaan käydä kuvaa pari klippiä videolle. Huomenna uusi yritys, mut ei voi suositella. Ei voi mitään. Arvosanaiksi mä sanoisin joku 2,5 tästä hotellista. Et ei ollut mitenkään hirveän häppönen. Syyt, palvelu on huonoa, hissit ei toimi. Aamupalo oli aika huonoa kaikkia. Hei, kiitos, että katsoitte tähän asti videon. Nähdään seuraavan videon parissa. Muistakaa tilata kanava.